Hyvää huomenta. Pörsseissä on nähty voimakasta elpymistä etenkin teknologiaosakkeissa roikuli-tammikuun jälkeen. Huolimatta viime päivien rallista jäi Nasdaqin tammikuun melkein 10% pakkaselle, myös Helsingin pörssi laski 5%, mikä nyt ei ole kummoinen muutos. Saksasta tuli eilen inflaatiodataa, mikä oli odotuksia vauhdikkaampaa. Tämä ei varsinaisesti soinut hyvin yhteen niiden virsien kanssa, jossa lauletaan inflaation taittumisesta nopeasti. Myöhemmin tällä viikolla tulee lisää euroalueen inflaatiodataa ja sitten ollaan fiksumpia. Ajan hengen muuttumista kertoo hyvin meemiosakkeiden treidaamista hyötyvän ja distraktiotaloutta röyhkeästi hyväksi käyttävän osakevälittäjä Robinhoodin räjähdys. Robinhood listautui pörssiin viime vuoden kesällä ja tämä osaketreidaamista pelillistävä yhtiö on nähnyt osakkeensa laskevan 80% huipuista. Kehitys on ollut jopa hapokkaampaa kuin näiden meemiosakkeiden AMC ja GameStop. Kuitenkaan koko pörssin osalta ei voi puhua mistään maailmanlopun tunnelmista. Esimerkiksi NS-arvo-osakkeet eivät ole laskeneet juuri lainkaan ja käsittääkseni osakkeisiin virtaa edelleen innokasta rahaa. Niinpä sijoittajat tuntuvat enemmänkin vaihtaneen painotusta osakemarkkinan sisällä, eivätkä ole paineet koko markkinalta ulos. Tämä näkyy hyvin esimerkiksi globaalien arvo- ja kasvuindeksien kehityksen erona, kun kasvuosakkeet sukelsivat arvonmörniässä paikallaan. Mikään säikähdys ei näy myöskään velkakirjamarkkinalla. Jos markkinalla olisi oikeasti paniikki, niin spurguimista CCC-luokan koroissa se näkyisi pomppuna. Toistaiseksi näiden velkaepeleiden korkojen ja turvallisten korkojen erotus ei ole revennyt lainkaan. Pahoissa paikoissa tämä erotus repeää nopeasti. Mainittakoon vielä, että keskimäärin osakemarkkinan korjausliikkeet ovat jääneet 15%, mikäli talous ei ole vajonnut taantumaan. Korjausliikkeet ovat olleet keskimäärin 36% taantuman kerran. Tällä hetkellä taantuma tuntuu etäiseltä ajatukselta parin vuoden säteellä. Nämä käppyrät voivat vaihdantua hetkessä nopealiikkeessä markkinassa, mutta en malta olla mainitsematta, että monien sijoittajayhteisön suosikkiosakkeiden arvostuskertoimet ovat kolisseet lähelle koronakriisiä edeltäneitä tasoja. Esimerkiksi Harvian eteenpäin katsova PE on vain hieman kohdalla kriisiä edeltäneeseen tasoon verrattuna, tai terveysteknologiayhtiö Revenio Groupin, Helsingin pörssin PE myös, samoin Nesteen. Nämä ovat vain yksittäisiä nostoja, ja totta kai monella firmalla arvostus oli koholla jo ennen koronakriisiä niiden aiempaa historiaa nähden. Sen lisäksi monien firman kasvuvauhtihan on muuttunut parin vuoden aikana. Yhtä kaikki varmasti pörssistä löytyy mielenkiintoista pengottavaa monenlaiselle sijoittajalle. Tämä on jo vähän läppä, mutta esimerkiksi Googlen kaltaista hakukonemonopolia saa myös samoilla kertoimilla kuin ennen koronakriisiä. PE on 21 eteenpäin katsoen, onko se nyt sitten paha vai ei, jää kunkin kuulijan omalle arviolle. Samoin Metalla PE on valahtanut jo alle 20. Molemmilla on myös massiiviset nettokassat, mitä PE-luku ei tietenkään huomioi, tämä siis näin viattomana huomiona. Viime päivinä on tullut paljon mielenkiintoisia yksittäisiä datanostoja ja näkökulmia, joten tämä video koostuu relevantista silpusta näitä nostoja. Puhutaan sentimentistä ja mahdollisten pohjien kosketuksesta, miksi jokaisessa kuplassa syntyy uusi Cathie Wood ja mitä korkomarkkina kertoo talousodotuksista. Pieni varoituksen paikka, se voi ennakoida jo taantuman poikasta, mutta hyvin kaukana tulevaisuudessa. Seuraava vartti ilmestyy tuloskausikiireiden takia perjantaina. Torstaina tulee muun muassa Nokian tulos aamulla, mikä imee sijoittajien huomioon. Kiitän tässä vaiheessa videon katsomisesta, muista laittaa peukkoa ylös ja kommentoida, jos opit jotain uutta ja viihdyit. Macrochartsilla oli hyvä huomio Twitterissä sentimentistä. Tässä kuvaajassa on rinnastettuna mikäs muukaan kuin SP500 sekä AAIin amerikkalaiselle yksityissijoittajalle tekemä sentimenttikysely. Karhuja, eli sijoittajia, jotka uskovat pörssin laskevan seuraavan 6 kuukauden säteellä, on historiallisen paljon. Itse asiassa pirun verran enemmän kuin koronakriisin pohjilla tai jopa teknokuplan räjähdyksen pohjilla. Sijoittaminen on siitä ikävä ja epäsosiaalinen laji, että toisten sijoittajien mielten synkistyminen indikoi yleensä ostotilaisuutta niille, joilla on hermot rautaa, vatsa terästä ja nukkumislahjat erinomaiset. Pörssi on paikka, jossa rahaa siirretään hosuleilta ja panikoilta niille, joilla pakka pysyy kasassa tyrskyissäkin. Sentimentti-indikaattorit eivät tietenkään ole täydellisiä, kuten olen usein todennut. Äärimmäisen positiiviset härkälukemat eivät vastaavasti aina tarkoita, että romahdus on kulman takana. Mutta käsittääkseni hyvin karhuiset lukemat ovat sut luotettavasti osuneet pohjiin. En lähtisi pelitietokoneen näytönohjainta, tai mikä vaan sinulle on elämässä tärkeä ja hyvä katsoja, panttaamaan, mutta onhan tämä taas yksi rohkaiseva merkki mahdollisten pohjien läheisyydestä ainakin lyhyellä välillä. Meillä kotimaassa osakesijoittajat ovat optimistisempia ainakin keräämäni ultratieteellisen kyselyn perusteella. Viime viikon heikotusta lukuun ottamatta härkiä on edelleen enemmän kuin karhuja. Kuten käppyröistä silmämääräisesti näkee, sentimentillä on ymmärrettävän tuhma tapa reflektoida pörssin kehitystä. Äärimmäiset pessimismin hetket olivat koronakriisissä kontraindikaattori, mutta muutoinhan tämä ei ole antanut vahvoja signaaleja.
Ekonomisti Michael Petzillä oli mielestäni terävä huomio Cathie Woodista ja ARK ETF:stä. Ei henkilönä, vaan ilmiönä ja aikakauden tuotoksena. Jylhästi ilmaistuna Cathie Wood on ollut väistämätön systeemin luomus. Tällä hetkellä on muotia vitsailla Woodin kustannuksella, sillä monet ajattelevat hänen lippulaivarahaston koostuvan kasasta kuplaisia hypeosakkeita. ARK ETF onkin puolittunut vuoden aikana, mutta Wood on heittänyt vain lisää pokkyä pesään uhuomalla kasvuosakkeiden puolesta. Vaikka ARKin pitkän aikavälin tuotot ovat edelleen erinomaisia ja pesevät mennen tullen ilkkuvia arvosijoittajan salkut, niin suuri osa sijoittajista hyppäsi kelkkaan tietysti huipulla ja monet ovat 1000 turskalla. Mutta aina voimakkaassa nousumarkkinassa tulee Cathie Woodeja kuin sieniä sateella, huomauttaa Pettis. Raju nousu palkitsee riskinottajia ja rankaisee varovaisia sijoittajia. Siten ne rahaston hoitajat, jotka osuvat parhaisiin hypeosakkeisiin, saavat lisää rahaa hoidettavakseen. Ne salkunhoitajat, jotka karttavat riskiä, menettävät rahaa ja ehkä jopa työpaikkansa. Vaikka varainhoidon ammattilaiset aina puhuvat pitkäjänteistä sijoittamisesta, niin rahastohoitoalan asiakkaiden kiireinen logiikka pakottaa heidät usein optimoimaan lyhyen aikavälin tuottoja. Tämä on niin kuin luonnonvalintaa, mutta semmoiseen ihan perversiin suuntaan. Kun ainoa tapa menestyä kuplan rakentuessa on replikoida voittajien strategiaa ja valintoja, se kiihdyttää entisestään kuplan paisumista. Sama ilmiö kävi teknokuplassa ja useissa muissa kuplissa, joilla oli omat Cathie Woodinsa keulakuvana. Useimman rahastonhoitajan ykkösmotiivi on pitää työpaikkansa, ei erottua joukosta ainakaan negatiivisesti, mitä oman tien kulkeminen usein välillä vaatisi osakemarkkinalla. Totta kai yksityissijoittajan massiivinen etu on siinä, ettei hänellä ole asiakkaana kuin oma itsensä. Yksityissijoittaja voi halutessaan olla aidosti pitkäjänteinen, vaikka arkisten sijoituskeskusteluiden perusteella tätä harvinaista kilpailua etua uhrataan lyhyen aikavälin treidaamisen alttarille. Mutta markkinaa osaltaan ohjaa rahastojen isot liikkeet, joten on hyvä tiedostaa tämä kuplia ruokkiva mekaniikka. Jos Cathie Wood olisi valinnut urapoluksen vaikkapa Donitse-ravintolan pyöritykseen, olisi meillä hype-tekno-bunzi-boom-kuplan keulakuvana joku toinen, mutta piirteeltään täysin samanlainen rahastonhoitaja, siis sijoitustyyliltään ei välttämättä kasvoiltaan tai muuta. Jos näette mediassa jonkun rahastonhoitajan kihuvan oman rahastonsa osakkeita, oli niiden arvostustasot kuinka räikeästi venytettyjä tahansa, on hyvä tiedostaa, kuinka suuri oma lehmä siellä rahastonhoitajan ojassa oikein makaa. Korkomarkkinan nopeat liikkeet viime aikoina on saanut erään varoitusmerkin hohtamaan, jos ei punaista, niin ainakin oranssia sijoittajien silmissä. Tässä käppyrässä näette Yhdysvaltain 2- ja 10-vuotisen velkakirjan koron erotuksen. Jos arvo valahtaa negatiiviseksi, se tarkoittaa, että lyhyistä koroista saa parempaa korkoa kuin pitkistä. Korkomarkkinan T-lehtien lukijat pitävät tätä kääntynyttä korkokäyrää merkkinä siitä, että korkomarkkina ennakoi alkavaksi taantumaa. Tämä indikaattori onkin vedenpitävästi ennustunut taantumia Yhdysvalloissa viimeiset 60 vuotta. Viimeksi käyrä kävi negatiivisena 2019 ihan pikkuvarpaan verran. Sitä ei seurannut varsinaisesti taantuma heti, mutta teollisuustaantuma kylläkin. On kysymysmerkin paikka, olisiko laaja ja syvä taantuma seurannut ilman koronakriisiä. Lohdullisella puolella tämähän ennakoi myös inflaation taittumista käsittääkseni, mutta sen jälkeen talouskasvun lässähdystä. Meidän Marianne kirjoitti aiheesta enemmän päivän Aamarissa. Voi olla, että tämä indikaattori osiltaan itse myös aiheuttaa taantuman, koska pankkien insentiivit lainata heikentyvät. Nehän lainaavat lyhyttä rahaa keskuspankilta ja lainaavat pitkää rahaa ulos. Siten ne saavat vähemmän korkoja asiakkailtaan lainoista, mitä joutuvat maksamaan keskuspankille. Tavallaan tämä on rahoitusjärjestelmän tapa äkkijarruttaa taloustaantumaan. Mainittakoon, että tämä mittari on toiminut taantumaennustajana lähinnä Yhdysvalloissa, joka on tietysti finanssimaailman keskus. Korkokäyrä ei siis vielä ole negatiivinen, ei lähelläkään, mutta se kääntyy melko jyrkkää vauhtia tällä hetkellä ja on ehdottomasti seuraamisen arvoinen asia. Mikään päivätason ajoitusmittarihan tämä ei ole, koska taantuma on yleensä seurannut pari vuotta negatiivisen kosketuksen jälkeen. Olen viime aikoina puhunut paljon siitä mahdollisuudesta, painotan sanaa mahdollisuus, tämä ei ole ennustus, viimeksi Juhan kanssa kuplapodissa, että mikäli talous hidastuu isosti, voi laadukkaat kasvuyhtiöt olla taas sijoittajan silmissä kultaisia, sillä kasvustahan tulee taas niukkusyödyke sijoittajien silmissä. Syklisten ja arvo-osakkeiden kanssa ei välttämättä olekaan niin kivaa. Aika näyttää, miten tämä skenaario kehittyy. Inderes.fiistä löytyy tänään äsken mainitun Marianne makron lisäksi ennakkokommentteja muun muassa YIT:stä ja Valmetista. Kiitos videon katsomisesta, lukekaa analyysiä ja tehkää hyviä osakepoimintoja.